No niin, nyt soitetaan In Dreams. Joo, aloitetaan vain pelkästään siitä, mistä lähtee se melodia siltä eka riviltä 1, 2. Tai sitten 5, 1, 2. Ei kun 1, 2, siitä lähteen. 1, 2, 3, 5, 3, 2, 1, nuotti, tauko, 3, 5, 4, 3, 2, 5, 3, nuotti, 2, 1, 2, 3, 5, 3, 2, 1, nuotti, tauko, 3, 5, 4, nuotti, 4, 1, 2, koko nuotti, 1, 2, 3, piste nuotti, 3 nuotti, tau 1, 4, 2, 1, pis 2, 2 nuotti, 3 nuotti, 2, 1, 2, 3, koko nuotti, 3 nuotti, tauko, 4, 1, nuotti, 2, pis 1, 2, 3, nuotti, 1, 5, piste nuotti, 5 nuotti ja sitten tulee se konserttikantele-osuus. Ei kun mitenkäs se menikään. Wow, Niinpä. Noniin, lähtee sitten 4, 5. Vissiin tuossa vähän tuosta torviakin. Noniin, nyt. Ootteko valmiina? Jatkuu. Lähtee. 4, 5, 1, nuotti. 2, 1, 2, 3, 5, 3.